hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimon World Nekkustoidarun pari. Minun nimeni on Suuri ja Mahtava Rimpula. Ja tänään me jatkamme säätämistä. Mulla ei ole mitään halua, mitä me tehdään, mutta tehdään jotain. Joo, olen valmis, kyllä kyllä. Toki, hyvä, sä vähän hakaapaka pukeleka. Hatsimeru so. Okei. Mitähän me ollaan tekemässä? En tiedä. Anyway, jatketaan treenaamista tai jotain. Meillä ei ole ruokabonusta. Miksi ei? Koska me ei tarvita semmosia. Mä olen niin hyvä, että mä en tarvitse ruokabonusta. Mä olen niin loistava. Tällainen, tiedätkö, nekäs sä nyt kuvailisi tällainen... Digimon kesyyttäjä. Kyllä, mä kesytän Digimon ja halki maailman kaikkeuden. Näytän, mistä se kana kakkaa. Hyi saakeli, se kakkas lujaa. No niin, kertokaapas Omega Monit, että mikä on homma nimi, mihin mennä? Mennä! Hiljaa, älä huuda saakeli, tällä särkyy korvat. Kaistääkö täällä? Haloita, päivä, mitäs sinä myös? Sinun partnerisi on ihan väsynyt. Ei kiinnosta. Mitä saakelia? Etkö sä tarvitse mitään? Etkö sä tarvitse yhtään mitään? Etkö sä tarvitse mitään? Jätkä, hei. Etkö sä etkä tarvitse mitään, hei? Hei, jätkä. Ai saakeli! Minä vielä! Digimonin climateit ja sellaiset ovat hyviä juttuja. Se on sellainen juttu, ja joskus asiat on näin. Aha, okei, okay, selvä. Tosiaan meidän kutakuinkin olisi kiva päästä tämä peli pikkuhiljaa lävitse, mutta asiahan on nyt niin, että koska nämä meidän kaksi Digimonia eivät voi käyttää exe-yhdistymistä, niin heillä ei ole salaista... Mitenkäs sen sanoisin... Sellaista salaista asetta, älä huuda! Ääniefekti. Miksi ääniefektit huutavat, en ymmärrä. Ei huutamisella saa mitään aikaiseksi. Minun mielestäni huutamisella ei saa mitään aikaiseksi. Mä muuten menisin tonne eteenpäin, mutta kun... Se on niin noloa sitten, jos me kuollaankin, niin... Sehän olisi ihan äärettömän noloa. Älä puukota sitä toista jätkää, kumpi teistä jos on kumpi. Sinä mustamies, kuka sinä oot? Tsimpukka on mustamies. Tsimpukka mustamies, älä puukota limpukka valkomiestä. Hei! Aaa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 a
ラムネチカラモンガラバンガスナ。マカシコシカ。マカシコシカエバエカセマノ。Mä en tiedä. Mihin me ollaan menossa? Ei, älkää. Älkää viekö minua. Apua, omenkammonit kidnappasivat minut. Mihin mä oon menossa? Häh, kertokaa joku. En halua mennä tuonne. En halua mennä sinne. Minulla ei ole mitään syytä mennä juuri sinne. Okei, mitä me tehdään? Kertokaa minulle omuksut. Teidän täytyy kertoa minulle. Olkaa hiljaa. Lallin Omnimana! Sama! Ihan nyt kun puukotetaan takaisin. Puukota mustaa miestä! Omnima puukottaa mustaa miestä! Mulla on grey puukko! Herran jumala! Meteli on suuri. Meteli on suuri. Korvaan löi luuri. Hahaa! Okei, mitäs meillä on täällä pankki? Tavarapankissa? Tämä on varasto! Tavarapankki. Varasto! Etkö sinä ymmärrä, mikä on varasto? Hiljaa! Tämä on varasto. Se on varasto. Mikä sua vaivaa? Voitko olla hetki aikaa hiljaa? Tämä on varasto. Suuri ja mahtava. Suuri ja mahtava varasto. Tata mun turpa tukku. Suuri ja mahtava varasto.
Blackboard Guru Olmonen Megakabuteerimon Sorsamon. Mitä me täältä otamme? Sanoi pottamme. Ai vai vai vai. Voi Mavo Silimä. Voi Mivin Salama. Voi Mavo Silimä, sanoi Silimä se. Voi Mavo Silimä. Hei Mavon Silimä. Haameen helemaa. Mitä ihmettä? Okei, nyt jäädään treenaa ja sitten nukkumaan. Näin me tehdään. Reenaa ja sitten nukkumaan. Keneltä mun piti kenelle siirtää mut elinvuosi-ikiä? Limppu on 8-vuotias, Jimppu on 19,000-vuotias. Jaa, niillä on pieni ikä joo. Minä en ole 19,000-vuotias. No, oothan sinä. En ole 19,000-vuotias. Minä olen... Minä olen Kuvakamon. Mitä sinä oot hiljaa-apina? Minä! No niin, nyt harjoitellaan. Mistä saatte eniten bonuksia? Yöbonusta te saatte MP:hen. Hyvä, on valmiina yöbonukselle. Olemme mestarikesyttäjiä. Nukuttaako? Eikö nukuta? Ei sitten. Mä haluan kehittää HP:ta, koska HP on hiton kuva jätkä. HP pohjon. Tarvitaan paljon HP:ta. HP on HP. Nyt kun aletaan nukkumaan. Aatteks te ihan nukkumaan? Mitä saa kyllä? Älkää hei! Pyssyllä ei tähdätä toisia, ymmärrättekö? Ei tähdätä pyssyllä! Tekisin mieli, että en kuule teille iltapallaa anna, mutta... Ehkä nyt kuitenkin, sitten kuitenkin. Hei, pyssyt pois! Ette saa mitään täältä. Ootte pelkkiä perunoita. Olkaa hyvä, syökää namilihaa. Pyssyt! Hyvä, kiitos. Pyssyt pois. Puukoilla saatte söhyjä, mutta ei pyssyllä. Ymmärrän. Mä sanoin, että ei pyssyllä! Sakeli, minä sanoin noin. Oot tuommoinen. Maikkone. Ole hyvä. Onko nyt parempi mieli? Paljon parempaa. Namilmanilla on hyvä mieli! Okei. Väsyttääkö? Väsyttääkö? Voi, ei voi mitään. Aitaako nukkumaan? No niin. Ei, mä nukkumaan. Nukkua hyvin minun Digimon kumpparini. Huomenna koittaa suuri päivä. Huomenna tapataan kaikki. Kuokka kuokka, aika mitään sakkelia väsäliitä. Okei. Ei, selvä. Ja haasteko haluatte ravintolaan? Onko meillä edes rahaa? En tiiä. Onko meillä rahaa? Hei, kenellä on alennuspäivä? Tervetuloa! Haluatko sinä? En halua, ei oo alennusta. Ai, se oli vain kasvi. Terve! Meromona! Haluatko sinä syödä minun japanilasta kakkapökyä? Haluatko sinä syödä sen kakkapökyä? Hei, lopeta! Jätä mut rauhaa! Joo, ei sit. Ai, noin nyt tää. Hei, tuoda takaisin. Minä! Ei alennuksia! Meidät on ryöstetty. Hei, Renamo, mene pois! Sieltä täytyy ostaa minulta. Otaspas tästä. Otas tästä, kuule jätkä. Otas tästä. Otas nyt tästä, hei jäpä. Jäpä, hei, miksi et ota tästä? Sun pitää ottaa senki jästipää. Olet jästipää, myönnä pois senkin läskipää. Hei, Seraphim on turpa kiinni. Olet läskiapina. No niin, mitä sitten syödään? Hei, täällä ravintolassa ei syödä omia eväitä. Se on meidän ravintolan sääntö. Turpa kiinni, Seraphim. Serkku Seraphim on hiljaa. Hän on serkkuni, koska minä olen ihan yhtä. Olen yhtä enkelimäinen. Olen tällainen... Olen kuin enkeli. Maan päällä kävelevä enkeli. Siksi minun serkkunikin on Seraphim. Sinä poika turpa kiinni, tuu tänne sanoo kuule. Tapellaan nyrkkitapelu. Jaa, tuota. Onkos minä teltta ehjä? Sehän on päivän kysymys.
Jaa, moro, mitä jätkä työtää? Voiko korjata minun vehkeeni? Joo, jäkää, tee sitä, tee tätä, ja mäkä. Haistakaa kaa! Jaa, tämä on tämmönen tavarakaupa, koi. Tämä on semmoista kaikenlaista tavaraa. Kaikenlaista tavaraa löytyy, kuule poika. Poika, täältä löytyy kaikenlaista mielenkiintoista tavaraa. Tämä selvä. Sitten me lähdemme ja tapaamme kaikki. Eikö niin? Näin on ne reet. Hei, mehän piti siirtää elämää. Takaisin. Pulupasaurus takaisin. Ei täällä ole mitään pulupasaurus. Terve. Minulla on erityisiä voimia. Tänään on utelipäivä. Siirrät simpukalta limpuun. Joo, näin. Selvä, let's do it, bitch! Ja sinä olet teissä uudelle, ja sinä tiedät, missä minut löytää. Jou. Aha. Jou, Magicago! Wow. Jäpä hei. Ja turpa kiinni. Mitäs Kortsu tietää? Otta minulta uusi kortsu, maistuu hyvä. Mitähän saakeli? Mansikan maakune. Voi hyvänen aika. Hei, mä haluun potan. Hei! Simpukka! No jää sitten sinä treffaamaan. Saakeli treffailija jäpä. Jaa, tämmönen potta, joo. Se on hyvä potta. Se on hyvä potta, hehe. Tämä selvä. Moi. Minä olen sieltä! Sinun löysi tälleisiä! Minä löytän materiaali sinulle. Hyvä päivä! Minä olen palannut takaisin. Tässä on se, mitä minä löysin. Minä löysin tällaisen. Mukendramon herra! Haluatteko jotain muuta vielä? Minä Mukendramon herra. Mukendramon herra! Minä teen niin kuin te käskette. Joo, mene pois. Ymmärrätkö Mukendramon herra? Terve. Joo, onko se vaihtaa jotakin? Mie on semmonen vaihtokaveri, joo. Hää, senhän teet upgradeja. Numero on upgrade. Minä Aarre. Minä olen sinä. Hei, sinä olet Aarre. Minä olen Aarre. Sinä olet Aarre ja minä olen Aarre. Aha. Hei, jäpää, hei! Jätkä, hei. Hei, tiesiks jätkä, että sä oot aika pätkä. Mitä? Se on kesken. Kiitti ja pähää. Sitä menemme tästä. Ja hyvä päivä, olemme saapuneet pelastamaan tämän maailman. Haluatko sinä olla minun kanssani Taneli? Minä olen Taneli, sinä olet Taneli. Kaikki ovat Taneleita. Hahaha. Hyökkäysvoimasi on suurintunut. Terve. Hei sitten. Hyvä päivä. Minä olen Kukka. Hei, tulee uudelleen takaisin. Haluatko sinä Kukalta? Et jää vaan mun. Okei, minulla on pähkinäsarvia vehkä. Minä olen kaivannut jotain mielenkiintoista. Oletko sinä tomaatteja poskesi? Oota siinä tomantti poske. Tomantti, mitä ei saa kyllä. Sekin mäntti, ota tomantti. Terve, mihin me mennään tänään? Harjoittele taikuutta. Minä lennättä sinut halki taivaan. Minne sinä haluta mennä? Tänään on lauantai. Menet lakeli sinne. Niin, mene sinne siitä. Joo, hei. Joo! Tämä tuli harvinaisen selväksi. Nyt jotain rakentavaa, jos saatais aikaiseksi. Olemme saatuneet sotatantereen. Olemme saapuneet sotatantereelle. Vapa. Jätkä on pipätkä. Mitä saakelia? Jätkä on pätkissä pätkin. Ha. Jätkä onpi semmonen pätkä. Kuka laulaa? Ja pätkää sitä muuksin muutu et. Mitä saakelia? Jätkä on yksi pätkä. Joo, tuli selväksi.
jätkää on pätkistä pätkin, jee, jee, jee. Jätkä varastaa vanelmia, he, he. Jätkä on pätkissä pätkin, he, he. Turpa kiinni! Etsitään se laulaja ja hakataan se. Kukaan ei sano minua pätkäksi. Minä en ole ikinä pätkä. Minä olen maailman lätkä. Jätkän pätkät, joo, joo. Minä aion sen hakata. Minä olen simpukka mahtava omuksi, joo. Minä tapan kaikki. Se on Omega mun Schwarzin laaki, laki, mitä ihmettä. Minä olen mahtava sinä. Mitä? Minä olen sinä mahtavin, joo. Minä haastan sinut taisteluun, anna tulla! Moi! Mitä tämä on? Niitemekki sota ohi, mutta uusi vihollinen tulee. Minä täällä vartioin. Anteeksi, mikä on uusi vihollinen? Minist halemin päränäs, tarvin nähdä. No miksi sulla on tehtävän merkki? Se on päivän kysymys tää. Wow! Apua, se on Tyrannosaurus Rex. Jolla on mielessään Sex. Se ei ole koskaan hyvä asia. Terve! Hei! Sä olet kuuluisa, veli yrittää uudelleen. Sinä löytää minun veli, ymmärtääkö? Okei. Sinä löytää minun veli. Minun veli jossain. Värikäs, me värikkäitä tosiaan. Me olla piiloharjoitusta. Kun sinä löytää, sano kotsa, sä tiedät sen. Okei, jos ei mun auta. Minä se niin paljon liaa ja mikä tämmöinen valuta. Rauha on mielenkiintoinen asia. Rauha on minun aseeni. Rauhan avulla minä saavutan maailman kaikkeudessa kaikin. Mitä saakelia minä selitän? En tiedä sitä. Sitä tiedä naisinkaan en. Ja siinä olet pätkä. Pätkän vertainen. Emme ikinä löytäneet sitä laulajaa, mutta ei se haittaa. Oliks täällä nyt jotain muuta kuin... Hei, mikä tuolla on? Sinäkö siis lauloin? Olet pätkä. Haha. Suussa on sätkä. Hei hei, mitä pätkä? Tuut sä mut haastamaan. Mitä sakelia? Apua sensuuri! Oi, se olet sinä! Kiitos kaikesta avustasi taistelussa veikkiä truukseja vastaan. Katsos, minun juttuni on. Minun keoni otti paljon damakea, kun oli Solar Energy treinattu siitä laitteesta. Sitä minä en vieläkään tiedä, miksi minut on sensuroitu, mutta sitähän saa miettiä. Kiitos kaikesta raskaista työstä. Rauha on palannut ohkuinun wastelandille. Siksi minä voin päättää minun rannekelloni ylitse wastelandien ilman huolenpitoa. Ja hiilata itseni tässä lämpimässä valossa. Minä en ole vielä kiittänyt sinua, okei. Tässä on minun lupaukseni pätkää. Tässä ja nyt. Odota vain hetki vielä. Kun kehoni on tallut takaisin täyteen enkka, minä liity kaupunkiin ja lähetän sinulle minun supporttini. Mitä? Se ei riitä, sun pitää tulla heti. Sinä muistat lupauksen, mitä tein. Odota vielä hetki. Kun tämä rikkinäinen keho on täysin jäädä selvämpää. No sinä oot aika kauan sitten kerännyt sinun kehoasi kasaan. Hei, puukko pois! Sinä sanoit, että puukolla saa leikkiä! Sinä sainua niin. Sinä minä muista. Hau! Ja tuolla kiitrupsi tykkää kun poltatte maailman laserkanonilla. Wow, kiitos kun pelastat mua pekonon. Se on minun suuri suola äänsuun. Jos minun pekonilla olisi tapahtunut jotain, niin mä en saa olla sun lihan. Aha. Sutta minusta olisi muuttunut kultainen Megidoramon. Ja sutta minä olisin tuhannut käytön. No se on siisti juttu. Joo, tosiaan sikkaillaan vähän näissä paikoissa, missä me en ole pitkäaikaan käynyt, vaikka ei olekaan ehkä suurta merkitystä, mutta todella kun en ole pitkäaikaan näissä käynyt, niin hyvähän se on käydä vähän pyörimässä ja olen saattanut unohtaa joitain henkilöitä tänne, niin kuin
ilmeisin tuo sankari, mun olisi pitänyt ilmeisesti puhua sille aikoja sitten, ja jos olisin tehnyt sen aikoja sitten, ja nyt mennyt sen kanssa puhumaan, niin se olisi varmaan liittynyt kaupunkiin, mutta ilmeisesti meidän täytyy nyt odottaa ja mennä joskus uudestaan puhumaan sitten hänelle. Mennä sitten puhumaan hänelle. Minä aistia sieniä. Nameko! Onko se Namiko? Hei, minä juon nyt kahvia. Et juo! Miksi täällä aina nälkä? Me olemme nälkäisiä kavereita. Hei, katsomatte. Katsomatte. Pistetäänkö leiri pystyyn keskelle tätä sakeli, mikä tämä on, luola? Joo, leiri pystyy. No niin, minä nyt löytää eikä vieraisi. Umaino tsukuruzo. Umakai mono tsukaramunga. Älä taas muutu japanilaisiksi. Kyllähän minä olen aika japanilainen. Minä olen aika japanilainen. Minä olen superjapsi. Olen täydellisen japanilainen. Joo, katsotaanpas mitä me täältä tehdään. Te ette mitään buffeja tarvitse. Ettehän. Ettehän? Ei! Laitetaanko... Anteeksi, en ollut minä. Tämä on hyvä. Kop. Aloita. Ei oo ketään kotona. Ottakaa tuosta. Surkeeta! Häivy! Hiljaa. Jutta! Ei ole Jutta täällä! Mä pistän leiri mäsäks. Niin. Sitten pitäis siihen sanoa. Materiaalia! Sitä ei voi olla koskaan liikaa. Hei, älä puukota luolan seiniä. Se voi milloin vain rymähtää, romahtaa mennä päälle. Ja silloin ei ole kovin hyvä mieli, eihän. Eihän ole hyvä mieli. Tulemme sen kestämme. Me olemme ultratasoisia megadigimoneja. No, mutta minä olen vain supermahtava jumala. Jumalatkaan eivät kestä kaikkia. Terve! Hei! Terve minä sanoin! Mitä vastataan? Okei, valitse minkä lihan sinua on vaihtaa. Tä? Anteeksi, mitä sä tarkoitat? Mikä liha sinä haluat vaihtaa? Valitse. Valitse vaikeusaste. Good mushroom that looks like its hands are up. Siinä on mies. Mies, joka on ihan hies. No ole hyvä. Okei, sitten. No niin, no, hyvä, okei. Minä olen täynnä, tulee takaisin. Lihansyöjä kasvi. Ne ovat vaarallisia, lihansyöjä kasvi. Niihin ei voi koskaan luottaa. Ne saattavat tappaa sinut. Ja viedä taskustasi muona. Hahaha. Okei, palataan takaisin. Valmiina matkaan, miehet. Tänään me pyöräisemme. Tänään me pyöräisemme. Okei, ei pierasta, ei sitten. En ois halunnutkaan. Selvä. Jotain on lähellä. Miten se on? Se on punainen sieni. Hei, sensuuriviitat pois! Te olette sensuurimestareita, ettekö olekin? Ainut syy, miksi minulla on kaksi omegamonia partnerina, on se, että minä olen vielä pikkupoika ja minulta täytyy sensuroida kaikki. Sitäkö te yritätte minulle viestittää, että minä olen pikkupoika, jota pitää sensuroida kaikki? Minä olen iso mies! Minä olen iso mies, minä en pelkää mitään, mitä minä näin. Minä kyllä kestän, niin. Sinä et kestä mitään. Aha. Tuollakin päin on joku luolaikoillekin. Mitähän sieltä löytyy? Se selviää ei missään jaksossa. Mä haluan käydä katsomassa. Täytyy virkistää muistia, että mistä tämä maailma koostuu. Mistä koostuu tämä meidän ympärillämme oleva maailma? Koostuuko se pienistä iloisista asioista? Vai koostuuko se kemikaali X:stä? Siitä on pienet pikkutytöt, eikö se mitkä sakeli tehotytöt tehty? Milloin tulee Pikmon peli, jossa on kolme partneria? On semmonen oikea. Mutta voitte nyt, että jos meillä olisi tässä kolme Digimon-partneria, minä nimeisin ne tehottöiksi.
että sakli tehotyttöjä. Itse olet tehotyttö. Totta puhut, meitä on kolme. Minä voin olla papuna pippana ja sinä olet pipapappuna ja sinä olet papapappana. Sinä et ymmärrä mistä mitä. Papu, pippa ja poppana. Minä olen papu, pipa ja poppana. Ole sun. Olemme supertehotyttöjä. Jokaisella meistä on omat supertehotyttövoimansa, mutta minä juon kaavia lisää. Suurta galaktista voimaa. Kaavia ei anna sinulle suurta galaktista voimaa. Antaa se. Sinä et tiedä meistä ihmisistä mitään. Ihmislaji on semmonen, että kun me juodaan kaavia, niin me saadaan supermahtavat voimat. Ehkä sinä tiennyt sitä? En tiennyt sitä. Saanko minäkin supermahtavia voimia? Et saa. Sinä kahvilla ei ole samanlainen merkitys digimoneihin. Se vaikuttaa vain ihmisiin. Ihmiset, jotka omaavat tietynlaisen geeniperimen, he saavat supervoimia kahvista. Puska pois. Anteeksi, mulla ei ongelmia. Enkä edes ollut minä. Hiljaa! Heillä on uusi kapellimestari näköjään tuolla. Siksi se. Se oli semmonen laulava kapellimestari. Laulava kapellimestari. Laulava kapellimestari. Laulava kapellimestari. Selvä. Tämä oli ihan turha luola. Ei tule enää ikinä takaisin. Paitsi siinä vaiheessa, kun mä unohdan, että mikä tää luola on. Niin sittenhän mä tuun takaisin. Eli varmaan seuraavassa jaksossa. Tää saakeliaa! Vettä! Varastetaanko niiden tynnyreistä vettä? Haha! Löydettiin digi-ioni vettä. Joo, toisen tynnyristä. Löysimme tynnyristä vettä. Vesi on maukasta. Mutta mistä vesi oikein koostuu? Se on hyvä kysymys, ne sitä tiedämme. Se koostuu kolmesta asiasta. Hosta ja numero kakkosesta ja sitten vielä Oosta. Kyllä. Usko pois. Usko pois, minä olen... Olen minä koulut käynyt. Uskokaa digimonit, minä olen kouluja käynyt. Minä en tiedä mistä vesi koostuu. Se on jättiläismäinen lihansyöjä kastu ja meidän on tullut aika haastaa se. Epäreiluun kolmintaisteluun. Anna tulla! Antaa palaa! Nyt tapellaan! Tapellaanko? Sä olet niin vainaa! Vainaa! Oot vainaa! Nyt ja ainia! Sä olet vainaa! Ei tekniikastasi ole mihinkään! Olet heikko! Olet surkein näkemäni olento. Käy sääliksi suden korentoo. Mitä saakelia? Imata! Imata! Gigavat laser! Hatti vattis laseri! Kakka pakataka! Kakka pakataka! Ikko! Ikko! Joos, nasni! Kakka pakataka! Kakka pakataka! Turpa kiin, pitto! Hitto vieköön! Pitto, sehän on ditto! Nyt se selvisi. Soda! Jätkästä ei jäänyt mitään jäljellä. Mitä se ei antanut meille tavaraa? Se antoi vaan rahkapullin. Ihan päivän. Taistelun ohitse! Sinun on tullut aika meitä tuota noin. Entä jos minä saan torun teitä? Saakko ne yksin te teitä? No hyvää työtä! Annoitte lihansuojakasville turpaa. Hyvä työ teistä teisini. Hyvä työ teistä! Okei. Selvä. Mennäänpä sitten tuonne Operalandiaan. Operalandia meitä kutsuu vaan. Mennään katsomaan opera-esitystä. Vai mennäänkö me pikemminkin kuuntelemaan? Ei mennä. Mennään katselemaan. Paljon naisia. Mennään kattoo naisia. Nyt mennään kattoo naisia! En minä halua mennä katsomaan naisia. Mehän mennään kattoo. Pois tieltä, me tullaan naisiin. Mennään tuon. Näettekö tuon suuren laitoksen? Ohohoho!
Oho, niinku, omksikin ihan päästään pyörille, että onko sillä paljon naisia? Nyt mennään naisiin! Pois täältä, hakeli, mikä sinä oot, puuhöylä? Hakeli polttopuut. Polttopuut menee hittoon siitä. Me tullaan katselemaan naisia. Pois täältä, polttopuut! Polttopuut pois tieltä. Me tullaan. Leveä kuljetus. Ohohohoho. Jotain on täällä, jotain makaa täällä. Joo, naisia makaa. Hei, otetaan ne banaani mukaan. Me voidaan viestittää banaanilla niille, antaa signaaleita. En ymmärrä. Naisia, missä mun naiset on? Missä mun naiset on? Missä ne on? Ötökät ovat syöneet ne. Naiset tänne heti. Siis oma sarjo. Tosta. Jokko mitenkään. Jokko mitenkään. Minä ainakin juon kohta. Meron. Oi oi, me kuollaan. Apua. Ei hätää. Meillä on apua, meillä ei ole mitään. Hei. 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 Te ette voi hävitä niille. Jos nosta. Okei, nyt! Antaa palaa! Supreme Cannon Transcensu Sodoru! Se ei riittänyt kuolla. Apua! Apua! Apua, me kuollaan! Älkää! Hei hei! Oli kiva tuntia ja näin. Turvamiehet, anteeksi, emme tänään päässeet katselemaan naisia. Turvamiehet etti mennä ulos. Voi saakeli! Minä kun olisin halunnut mennä katselemaan naisia. No, joskus käy näin. Sellaista se elämä joskus teettää. Aina ei saa kaikkia tahtomaansa. Saakeli! Kuka on julkia tuolla lailla? Se oli se sininen. Mikä Megagabuterimon, niin se oli tottanut. Niin justiinsa, se oli semmonen kaveri. Hei, Psykemon löytyi. Mulla on nälkä. Nälkä ei oo nälkä. Terve! Gotcha! Ei, sinä löysitkö minut? Hyvin tehty! Ei vielä, sinä kerrot veljelle missä minä piilossa olin. Mitä? Hän oli piilossa. Oota, mikä tää paikka on? Apua, mikä tää paikka on? Olit piilossa... Ruusupalatsissa. Ruusupalatsissa, joo, siellä sä olit. Oi! Ahai! Pojat, hei, mitä kuuluu? Syökkää kakkaa. Harahittakana. Tänään syömme sieniä. Sienet pitävät meitä tiellä. Syökää sieniä, niin pieniä, sieniä pieniä. Tapeta. Ruusu palatsissa, mutta kun meillä on vielä matka kesken, mennään myöhemmin sen luo, käydään ensin vielä täällä. Meidän täytyy tutkia joka kolkka. Joka kolkutus tutkitaan. La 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 la. Anteeksi, mulla ei ole mitään ongelmia. Hyvää päivää, olen saapunut. Herra Jumala! Sehän on vihainen jätkä. Yrittikö se juuri tappaa meidät? Se yritti tappaa meidät. Äläkä vasta. Otetaan vähän materiaalia mukaan. Okei, mennään sitten sanomaan syykkeelle, että olette syyllinen tähän kaikkeen. Kaikkeen kaikkeuteen, maailmankaikkeuteen olette syyllinen. Laita ne kysymysmerkit pois! Ei oo mitään kysyttävää. La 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 ha, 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 ha. Mulla ei oo ongelmia, eikä se suuminen. La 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 la
Tämän kartan mukaan silta päättyy tähän. Tämä on feikki silta, me kuolemme, kun me astumme siihen. Kompassin mukaan siitä ei saa mennä. Ja niin sinä luki. Mutta ehkä kompassilla on lukihäiriö, oletko ikinä miettinyt sitä? Onko ikinä miettinyt, että kompassillakin voi olla lukihäiriö? Niin mietipä sitä, et oo miettinyt ikinä, että sinä saat miettiä sitä. Mieti sitä ankarasti. Kenelle sinä puhut? En mä tiedä. Itselleni. Miksi sinä puhut itsellesi, kun me digi mun kumppani tuolla tässä? Omnima! Selvä. Selvä homma. Kuka on tämä mystinen vihollinen, josta tämä mainitsi, että odottelen tässä uutta vihollista? Kuka se voisi olla? Ehkä se ei selviä missään jaksossa. Terve Syyke, löysin sun kakan. Sinä takasi! Löytä veli löysi hän! Sinun veljesi oli... Lätte... Your brother was intent hunter. Your brother was at the back of the cast. Oliko se linnan takapiha? Okei. Sä hyvä jätkä oot! Tässä lahja sulle jaa! Siinä tulla takas minä olla iloinen, loinen. No niin, mä tulin takas. Veli harjoitusta odottaa hän vielä hetken. Hiljaa sinä! Minä olen jurakauden kuningas, et sinä niin justiita parempi perääntyä kuin mä olen superkesyttäjä. Sä olet pelkkä tuommonen pikku nössö, niin justiis. Oliko se ilkeästi sanottu? Eikä ollut, minä olen tämän Digimon maailman kuningas. Mitä saakeli? Mitä saakelia? Huutelet sä perääkin vielä? Häh? Tänne sanomaan. Tapellaanko? Nyt tapellaan saakeli. Haastat mut tappeluun. No niin, nyrkkitappelu. Digimonit pysyy pois sieltä, mä hoidan tän. Digimonit! Digimonit pois! Mä sanoin, että Digimonit pois! Miksi te ette tottele minua? Ettekö te olekaan minun Digimon kumppareita? Ja iso. Minä olen teidän kesyttäjä. Teidän täytyy totella minun sanan. Pärnä. Me olemme kyninkäitä, mutta tähän maailmaan mähtyy vain yksi kyningäs, joten minä pääs omekamman sama. Minä itse pääs omekamman sama turpakkiin. Hei, kato, nyt meillä on kolme Digimon kumpparia. Papu, Pipa ja Poppan. Tuossa on Papu. Hei, Papu, odota! Papu! Pipa, peräkkiä! Kuka meistä on Pipa? Omekamon on Pipa. Omks on Papan, eikö Papu, mikä Papun. Hei, odota! Papu! Papu! Sokkeli! Minulta puuttuu sprinttinappula yhä edelleen. Papu, älä mene, papu! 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 Nyt minä olen hyvin vihainen papuille, kun papu ei odottanut meitä. Papu on huono Digimon kumppari. Papu! Papu! Oli dramaattinen lopetus, eikö ollutkin? Se oli dramaattinen lopetus tälle anime-jaksolle. Mutta saa kyllä. Täällä on materiaali. Ei mitä materiaali kiinnostaa. Okei, ehkä meitä vähän kiinnostaa. Papu, papu, sä veit mun sydämein. Tuossa paista halsun, sydän toni vielä tarvitsana. Step, step. What? Well, what my... Yo, what my... Kotsi! Kotsilla! Haluatteko te lisää sieniä? Apua, mä en osaa pelata nyt. Kohan tai mitä? Hata mun nyngössä! Hanyngössä nyngö! Yeah! Nam nam! Nam nam, on nam nam, se on hyvä nam nam sieni. Oh yeah, oh yeah! Kattokee, se on ihminen. Teisikö se syödä? Ehkä se pitäisi syödä. Terve, Adlurkaa, Puteerimo. Ihminen Kruunkulvelman sanat pysyy kanssani ikuisesti. Ikuisesti. Se on tosi cool juttu. Tosi cool jutska. Ikuisesti. Aina ja ikuisesti. Ikiaikaisesti. Ikiaikaisesti. Apua, sensuuri. Apua. Emme näe, mitä tapahtuu. Ha, ha, ha,
Vai tää on banaaneita mukaan. Banaaneita, banaaneita, banaanineito, banaanineito, okei. Okay. Pujama banaani. Oh yeah! Oh yeah! Täällä ei ole meille näköjään enää mitään. Ei sitten. Se seraffimoodi täällä, mutta se on nyt meidän kaupungilla, joten täällä ei ole näköjään enää mitään merkitystä koko muolima saa. Koko muolima saa. Aha. Paljon banaaneita! Banaanit pitävät miehen tiellä. Vaikkei tietä olisikaan. Miksi keskellä aavikkoa olisi tie? Se on hyvä kysymys. Jokaisella meistä on omat sisäiset kysymyksensä. Miltä sinun sisäinen kysymyksesi näyttää? Onko se kysymysmerkki väärinpäin? Ja onko se lauseen edessä? Jos me näin on, niin saatat olla joku sakeli, mikäli saksalainen. Se on totta. Oh? Mitä saakelia? Et saa kiinni mun. Tää on liian lyhyt. Eiköhä? Mitä? Miten se sai minut kiinni, vaikka sulla on lyhyet käpäät? Antakaa sille opetus! Se hyökkää minun kimppuuni! Miksi se oli noin väkivaltainen, vaikka se on noin looseri? Sinulla on liikaa tavaroita, etkä voi kantaa MP-diskiä. Diskarttaa jotain. Mitä saakelia? Yrität sä käskee mua diskarttaa jotain? Saakeli jätkä. Jätkä, hei. Joo, jätä, jäpä. Mitä? Odota, mitä? Joo, diskardata. Joo, jääpä, eiku jäkää, eiköhän. Jäkää. Väkivaltaa. Saakeli. Minä annan teille opetuksen. Jos. No niin, noin siinä käy, kun alatte isoille. No, voi hyvänen aika, tää jätkä vaan, tää niinku tää... Tää vaan valittaa tää poika koko ajan. Paras puitipaa. Tuo oli varmaan aika arvokas esine, mutta ihan sama ei kiinnosta. No niin, mennäpä tästä sitten. Oh! Oh, pikku raustaus! Oh! Nani moni turpa kiinni. Oh! Oh, pikku raustaukset! Oh! Se on Mirage Gaagomuna! Se on ihmeinen tekijä. Mitä saakelia väsyttääkö teitä? Miksi teitä väsyttää? Entä jos en päästä teitä nukkumaan? Mitä siihen saanote? Puhutaan ensin tälle. Koska entä jos se tulee vain öisin tän. Oh, ja sinä olet... ikinä oletkaan lähde pois. Sinä voisit olla Colosseumissa, tule nappaa, mutta oella huolehdi, jos et tiedä mitä se tarkoittaa. Tä? Ah, jos sinä olet, ikinä oletkin sinun Colosseumissa, älä tämmöistä elämämmä. Aha, eli meidän täytyy kohdata se Colosseumissa. Ei kiitos, ei kiinnosta, hahahaha. Oh, täällä on paikat ihan sortunut. Terve! Oh, sinä olet täällä! Onko mitään mitä olet kysyä? Sinä kysyt Combinationista. Sinun partnerin digifrendi Ingriassa pienesti. Tule takaisin, kun olet kiinnostunut. Sinä olen aina iloisia. Oi! Oho, pistetäänkö leiri pystyy Vedramonien kanssa? Leiriydytään tähän. Kyllä, kiitos. Noin, ja nyt sitten voisimme ehdottomasti, you know, nukkua. Hyvää yötä. Jukkari nemure jo. Jukkari mikä ranga? Jukkari mikä ranga? Koko kia kuulolle aamun kukko ja tänään on tilipäivä. Mä. Eikö ole? Okay. Eikö? Katsokaa, aurinko paistaa silmiin ja me kuolemme kaikki. Jokaisella meistä on omat kuolemansa. Jasmina joukkaa. Ole hyvä, Vedramon. Hei, se oli Vedramonille. Saakeli. Hyvä. Ole hyvä, Vedramon. Vedramonille. Saakeli jättä. Assille. Hei, kato. Materiaalto. Digidin. Dig it in, niinhän se on. Mä.
Mulla ei oo ongelmia. Hiljaa! Onks täällä mitään jännää? Kompassin mukaan täällä on vain vihollisia. Mutta voidaanhan me sitten kurkistaa. Katsomana! Siellä ei ole mitään sisäänkäyntiä, ei sitten. Otetaanko ruohoa mukaan? Tää poika vaan valittaa ja märsää koko ajan. Otapas vähän. Meillä on 10 TP:tä. Okei, tarvitaan 5 lisää, että me saadaan reppuun lisää tilaa. Jotain on lähellä, jotain on lähellä. Isäs oli lähellä, kun suoti. Mitä saakilia? Oliko isäni sinua lähellä, kun teki minua? Mitä saakilia? Pikku roustut, ouu! Saakeli, tappakaa nämä roustut ja roustut. Jos viimein näin. Viimein näin. Järjellä kiitellä se on. Te olette niin badassia tämmösiä mini-digimoneja vastaan, mutta sitten kun kohtaatte vähänkään isolevelisen digimonin, vaikka se olisi... No mene sinä pois, vaikka se olisi... Apua, hei. Kiitos. Niin vaikka se olisi ihan surkea digimon, niin te silti saatte välillä turpaa niiltä ihan leikiten, niin se ei ole kovin hyvä juttu, ei ihan... What? Mitä sä sanoit? Kiitsi. Ei kansi. Soda! Kaikki harrastavat väkivaltaa, miksi? Tää on amerikkalainen jalkapallo. Laitetaan se mukaan. Voidaan pelata amerikkalaista jalkapalloa. Mutta sinähän olet japanilainen. Ei, kyllä minä olen amerikkalainen. Mä olen amerikkalainen palkajalloin. Oho! Jätkät vaan teurastaa kaiken. No minkä sille voiko ne itse juokseen kohti? Sinä et... Älä tule, kun sä kuolet! Älä tule kohti! Etkö ymmärrä, että sinun elämäsi on arvokkaampi? Et voi tehdä näin! No niin, kiitos. Olipa sinä itsetuhoisia psykedeellisiä psykemoneja. Mä olen hyvin psykedeellinen, niin psykemonaa! Psykedeellinen psykemonaa! Hei joulupukki, onko sulla päässä iso tukki? Tässä akelia mä selitän. Joo, sinne tulivuoripaikkaan ei taidetakaan mennä, kun siitähän ei ole kauan, kun me siellä ollaan seikkailtu. Niin sinne meillä ei taida olla mitään asiaa mennä tutkimaan, mutta nyt on tosiaan vähän aavikkoa käyty ainakin pyöriskelemässä. Ei täällä oikein muuta ole kuin näitä mini-eventtejä, ja sitten meidän täytyy jossain vaiheessa ilmeisesti käydä Saint Greymonin puheilla vielä. Kunnes hän on saanut, tai siis niinku siihen asti, tai siis niinku sitten kun hän on saanut kehoa, sitten kun hän on saanut, kehonsa korjattua. Ilmeisesti sitten. Kaipa hän sitten lähettää postia perästä. Sovitaan näin itsemme kanssa, että hän lähettää sitten postia perästä. Sähköpostia lähettäjälleen. Lähettäjälleen sähköposti. Missä päin maailmaa me ollaan? Se on päivä kysymys tää. Mihin me ollaan menossa? Joulupukki, umpi karvainen nukki. Okei, tuota. Paitsi tämä on se... Tämä on juurikin se... Mese. Me ei käyty siellä kauhukartanossa, nyt mä muistin sen. Siellä me ei käyty. No voi hitsi, ei voi mitään, ei me lähetä enää takaisinkaan. Digimonit, te olette muistuttaneet minua, että me oltais voitu käydä sielläkin. Kun sielläkin olisi ilmeisesti ollut vielä jotain mukavaa, mutta kun se nyt meni jo... Paitsi siellä on ihan hulluja digimoneja, me kuollaan sinne, jos me mennään sinne. Niin. Niin saakeli. Että ei sinne kannata mennä, tai tulee kuolema. Kuolema meitä odottaa.
auttaa. Pois tieltä, jätkä! Jäpää! Soda! Soda! Yo, yo, Magica go! Yo, Magica go! Yo, Magica go! Oh, ho, yo, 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 Magica go! Yo, yo, yo! Joo, mä Chicago! Nyt me lähdetään tästä seikkailemaan, mutta seikkailu on jo lopussa. Joo, mä Chicago! Nyt me hei, joo, mä Chicago! Seksi Seppo on kaunis kakka, mutta kyllä mitä sai. Mennäänkö takaisin kaupungille? Ehkä me näin teemme. Hei, noin. Rainslake. Ruinslake. Tästä vielä äkkiä karkuun. Meteli! Meteli on suuri! Tosiaan, emme nyt saaneet äsken mitään ihmeellistä aikaiseksi, mutta me olemme tosiaan vähän niinku umpikujassa, että jatkaisin kyllä tarinaa, mutta minulla on semmonen hirvittävä tunne sydämessään. Että tässä voi käydä niinkin kamalasti, että nämä meidän Digimonit saa turpaa heti ensikättelyssä. Niin sehän olisi aika hirvittävää, jos me saataisiin turpaa heti ensikättelyssä, mitä saakin. No niin. Laitapas tänne sittenkin tavaraa takaisin. Tavaraa takaisin. Takaisin tavaraa. Mitä me laitetaan tänne? Ei Ei laiteta mitään. Ei saa. Minä kiellän. Sellaissaa. Kiellän kaiken hyvin jyrkästi. Ei, ei saa. Saa ei. Seksi Seppo voiton vei. Seksi Seppo voiton vei. Se vei. Se voiton nyt vei. Hei. Se voiton vei. Seksi Seppo voiton se vei vei vei. Ahahahahaha. Joo, ihan sama. Nyt meillä on taas tilaa. Selvä. Mutta asiahan on niin, että kun nämä kuolee vanhuuteen ja sitten uudelleen, niin nehän perivät osan voimistansa. Joten jos mä tein näistä aivan älyttömän hyvästatsiset Digimonit, niin seuraavassa elämässä ne ovat sitten älyttömän hyvätasoisia Digimoneja. Niin. Just niin. Ymmärsitte aivan oikein. Ymmärrätte jutun jujun, mutta ensin puhutaan kuin Greymonille, koska Greymon on kova jätkä. Joo, mitä? Joo, jäkää. Tee sitä, tee tätä. Mäkää. Mene nyt siitä. La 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 la. La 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 la. Hyvää päivää. Joo, jätkä tänään on. Okei, nähdään ensi viikolla. Ja mikä oli jälleen kerran justi mun juttu, mä en ikinä muista. Ai, se olet sinä. Olet tullut ho. Joo, tehdään se. Hienoa. Let's do this, piats. Digifriend ja Bondi on noussut. Aha. Kiinnostaa helkkarista. Niin sitä pitää. Jokaisella meistä on omat housut. Jopa heillä, joilla ei ole housuja jalassa, on omat housunsa takataskussa. Selvä, me tehdään nyt sellainen poliittinen juttu, että syötetään teille jotain. Tämmöistä. Olkaapa hyvä. Na. Tapeta. Tapeta. Tabeoka. Jasmina joka. No mitä?
Mohan taimuta. Syökää nyt kaikki sitten vaan. Syökää minut ihan tyhjä tasuksi, niin justiis. No niin. Saa. Kerro. Saa kerro. Okei, missä on isoin bonus? Kaikessa on saman verran. Selvä. Ehdottomasti Limppu tosiaan tarvitsee enemmän HP:tä. Hän on niin totaalisen jäljessä HP:n kanssa. Aivan totaalisen jäljessä. Aivan totaalisen jäljessä. Jos. Hasime yoka. Yes, yes, minä yoka. Tsuyoku naru da. Shokka Naruto. スタイルソー! なあなあなあなあなあ 強くなるんだ なあなあなあなあなあなあ ラ ラ ラ ラ Mulla ei oo ongelmia! Mitä outoa on laulamisessa, hä? Ei mitään, just. Ei kukaan ole väittänyt vastaahan, on hyvä se. Harikitte, kamman sangoranna. Mikä homma? Onko molemmat väsyneitä vai yksi on väsynyt? Selvä homma. Apua. Matsine Niko. Vai olette te väsyneet, Matsine Niko? Saadaanpa nähdä. Emme saaneet bonusta! Tämä on hyvin häpeällistä. Melkein tekisi meille itkeä. Apua. Oi! Apua. Väärä nappi, sanoi pappi. Väärä nappi sanoi pappi ja pieraisi. Naikkone. No. Lucky brand that looks like a weed. Haas on siis. Hei, haluatteko olla ihan ruohossa? Ai, kore. Tänään me syömme huumeita. Ne on ihan aineissa nyt. Oletteko te ihan aineissa? Oletteko te ihan aineissa? Harahittakana. No, kyllä te nyt ootte kovia syömään. Mohan taimuta. Tehän syötte minut ihan tyhjäksi. No niin. Mikä tuo oli? Mikä tuo on? My strength is escaping. Mitä se tarkoittaa? Äkkiä tohtorin paikkeille. Hänen voimansa karkaavat. Heikkeneekö se? Onko se liian ylivoimainen? Menettääkö se apua statseja? Ei älä! My strength is escaping. Ei! Tohtori, auta! Partnerisi on sairas. Se tekee 750,000 bittiä. Kyllä, tee se. Hän on tullut takaisin. Hyvä. Lojan kiitos. Jos jotain tapahtuu, tule takaisin. Joo, mamma mia. Tämä teen! Hetkinen. Mä taidan taas käännän. Ei, mitä mä teen näiden ikien kanssa? En mä tiedä. Mutta anyway, voisimme päättää tämän massiivisen, totaalisen feilureaksen. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Minä olin Rimpula. Ja tämä oli tässä. Se on Hey Pudi Date Pudi.